Meillä on kaksi mahdollisuutta elämässä. On elämä ja kaksi tapaa elää se. Voimme elää sen pelosta tai voimme elää sen unelmista. Pelko on valhe. Illuusio, joka saa meidät pysähtymään. Valhe, joka estää meitä yrittämästä. Pelko estää meitä rakastamasta, koska on mahdollisuus, että me saa rakkautta takaisin. Pelko estää meitä hyppäämästä, koska saatamme kaatua. Pelko estää meitä antamasta kaikkea. Mutta on olemassa tie. On olemassa totuus, joka sanoo, sinä pystyt siihen. On olemassa elämä. Hän on rakkaus, joka antoi kaiken. Rakkaus, joka täytti kaiken. Jokaisen paikan, jonka pelko on yrittänyt vallata meissä. Rakkaus, joka sanoo, se on täytetty, eikä pelolle jää sijaa. Rakkaudessa ei ole pelkoa. Ja silloin kun me emme pelkää, silloin syntyvät ne unelmat, joista elämme.